Okei, okay, ja sitten lähtee The Beatlesin kolmas albumi, A Hard Day's Night, vuodelta 1964. Euroopassa julkaistu 10. heinäkuuta, pikkusen aikaisemmin Amerikassa. Ja bändi on ollut tätä julkaista, se jo todella kova nimi. Ja tehnyt elokuva, eli A Hard Day's Night-elokuvan, jossa... Osatan Osa levyn kappaleista. Osatan levyn kappaleista on. Okei, okay, uh, mitä tässä on? Tää tietenkin lähtee nimipiisillä A Hard Days Night. Ja tässä on se maaginen sointu alussa, josta kukaan ei tiedä, miten se oikeasti menee. Joo, siinä on aika kivasti. Siinä on joku ilmeisesti jonkun kitaran B-kieli, ehkä pikkusen alavireinen, jolla se vaikuttaa siihen koko spektriin sille hyvällä tavalla. Eli en tiedä, George Martin hän oli tuottaja ja siis hyvin koulutettu. koulutettu ihminen. Kyllähän hän tiesi, mikä on yläsavelsarja ja en tiedä sitten oivalsiko tämmöisen, että jos tuosta tietystä akustisesta arasta pudottaa pikkusen sitä B-kieltä, niin Kuulostaa hyvältä vai paremmalta. Näin. En tiedä, mikä siinä on, mutta hienolla soinolla lähtee. Ja, ja hieno, kappale, hieno kappale, ihan ehdottomasti. Sehän meni sitten ykköseksi listoilla. Levy on taas kahta se Tämä on siis Beatles Yhtyjen kolmas levy. Edeltäjään taas niin sitä studioaikaa on käytetty. Enemmän, tämä on tuotetumpi, sen huomaa ihan, ihan selvästi. Ja tässä levyllä on siis seitsemän kappaletta, seitsemän ensimmäistä kappaletta on ollut siinä Hard Day's Night-elokuvassa. Ja, ja sitten loput kuusi kappaletta, taas ei. Okei. Okay. I Shouldn't Have Known Better on toinen kappale, poplaulo. Jälleen kerran George Harrisonilta hienoa, hienoa kitarointia. Kolmantena If I, well, If I Fell. Upea stemmalaula. Tässä taas tulee ehkä ne The beatles yhtyeen tämmöiset viihteellisemmät vaikutteet hienosti. esiin. ehkä jotain Burt Bakkara-vaikutetta. Jotain Bakkarakin siellä oli siellä kaudella ensimmäisellä levyllä. Uh, tästä huomaa tämän laulunkirjoituksen eteenpäin menon. Puhutaan siis If I Fell Meillä tavalla se melodian ja harmonian käsittely. Se on, se on mennyt eteenpäin, se on niin sanottu kehittynyt, jos vertaa niin ensimmäiseen ja toiseen levyyn. Haetaan niin uusia suuntia ihan selvästi. Uh, ja vähän enteilee sitä, mitä tässä on sitten tulossa. Yes, uh, neljäntenä piisinä I am happy just to dance with you. Ja tässä on jälleen kertaan, tässä on perkussia dubauksia, mitä on koko levyllä itse asiassa. Ja joo, siinä nimipiisissä on se tosi hakkaava lehmänkela. Se on tietyllä tavalla legenda, mutta se on kieltämättä vähän, ehkä vähän hassu, hassu, juttu. Okei, okay. uh, And I Love Her. Tässähän biisissä on, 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 on vähän semmoista latinia, hieno kappale. siinä on, on tuota, kongaa ja tämmöistä latinperkkoja, mutta tota, tämä kappale parissa mulle tuli semmoinen tietty tietty duuni kuin, noista komppihommista. Vähän, vähän, vähän häiritsee tuota opetustehtävät kuuntelu, kuuntelu kokemusta välillä. Tätä se on, ai, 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 ai. Miten tässä tehdään, miten sitä selvitään. Mutta siis And I Love Her on siis hieno, hieno balladi. Ilman muuta siis helmi. 60-luvun hienoimpia lauluja. Mutta... Tällä kuuntelukerralla tuli, tuli mukaan semmoinen vähän häiritsevä 7 luokka latin assosiaatio. Ei siinä mitään, jos kyllä hänkin soittaa hyvin, mutta mut silti. Okei, okay, hei, mennään eteenpäin. Uh, tell me why on kunnon, kunnon rockipoppi, sitä Beatlesi, Beatlesi, sitä uh, soundia rauheita soittoa, ennen kaikkea rauheita laulua. Ja sitten viimeinen kappale, joka esiintyy elokuvassa Can't Buy Me Love. Ja aivan loistava idea siitä, miten... Siis tässä on niin näissä kappaleissa monesti lähdetään kertosäkeellä. Tässä tulee mieleen, mieleen tavallaan se Sheiron sääntö, että kertosäe on kuullut, kuultu ennen kuin kertosäet tulee. Nykyään ei hirveän usein aloiteta, paitsi nykyään on alkanut tulettaa taas semmoisia kappaleita, jotka alkaa kertosäkellä. Mutta 60-luvulla se oli aika lailla sääntö, tai semmoinen niin hyvin yleinen käytäntö. Ja Can't luonnostikin lähtee kertosäkelle. Ja siinä on hieno oivallus se, miten se säkeistö, lähtee tuolta siitä kertosäkeestä. Ja nämä on taas sitten semmoisia asioita, jota voisi sitten jossain laajemmassa analyysimielessä sitten katella kitaran kanssa ja lauleskella. lauleskella. Uh, Ken hieno rockabilly kitarointi taas Harrisonilta. Mä oon nyt kyllä tämän kolmen levyn jälkeen, kolmen levyn ehkä hieman ajatuksella analyyttisemmän kuuntelun jälkeen. Mä, mä kannatan Harrisonia, loistava, Loistava kitaristi, aliarvostettu kitaristina. Okei, okay, ja sitten tulee kuusi biisiä. Uh, Anytime at all, I'll cry instead of things we say today. When I get home, you can't do that, I'll be back. Uh, nämä ei ole siinä elokuvassa. Mm. Ja ehkä siihen on joku syykin, että miksi nää ei ole elokuvassa. Uskaltakaa Beatlesi kyseessä olla sanoa, että ei ne biisit ole niin hyviä. Ne ei ole, ei ole sen verosia, mitä nämä seitsemän ensimmäistä biisiä. Joissa jos on niinku Days Night, And I Love Her, By Me Love, esimerkiksi nämä on mestariteoksia. Mutta tuota, nämä kuusi viimeistä ei mun mielestä ole. Nyt varmaan on se somemyrsky tästä. Mutta Mä sanoin, että mä puhun Beatlesista, mä puhun nyt sitten omasta, omasta kokemuksesta, omasta fiiliksestä ja tämän hetken fiiliksestä. Hei, mutta tuota, Beatles jatkuu. Äh, kyllä, kuunnellaan koko tuotanto läpi, mutta me ei kuunnella tätä tuotantoa ihan putkeen, että tässä tulee vähän muutakin musaa välillä. Mutta se on selvä, että CD-fiilistelyt jatkuu. Nähdään seuraavalla kerralla. Morrias.